jossakin metri 50 huitteilla on se, mitä on nähty. Iso se on. Onko tuo joukon toinen? Toi? Se on niin iso, että sitä ei saa oikein mihinkään, mihin se ei halua. Ei hirviä lujempaa. Joo. Tuossa se oli 10 metrin päässä. Ei kun jatketaan harjoituksia samaa uudestaan. Taas lähtee. Rutina vaan käy.